Se olisi nyt viikko siitä, tai viikko, 5 päivää, mitä tässä on nyt aikaa. Maanantaina laitettiin, nyt on lauantai, kun verkot on ollut pyynnissä. Ja pitäisi kovulle lähteä. Tuossa oli tällä viikolla taas semmoista ilmaa, että vettä tuli niin kuin kesällä, oli monta astetta lämmintä 2 päivää. Nyt on ollut sitten pari päivää tämmöistä pientä pakkasta. Niin toivotaan, että tuolla on jäätä. Ja Miikka lähti vielä lasketteluhommiin. Mulla on jo kaveria tänne, niin piti vaimotin kata mukaan. Että katsotaan, mitä tässä tuu. Pakkailee loput kamat ja lähdetään menemään. Melko kova vinkka täällä on ja lumet on viimeisenkin hävinnyt ihan täysin. Muutama railo tuohon tullut jäähän ja kokuavanto on siinä on keppi kaatunut ja sitten se meidän hieno eristelevy on lentänyt huts helvettiin tästä. Sää lienee. Ei otako tuo uusi? Ei muuta kuin aletaan pätkimään. Useampi sentti tullut kokuavanto. Sain viikolla tehtyä tämmösen koukkauskepin 10 mm rosteritangosta. Vääntelin tämmösen, niin katsotaan, jos me saadaan se verkon toinen pää tällä koukattua kaaran avannosta. Ei tarvi siellä pitää isoa avantua auki. Ei tullut kyllä mun jutussa, taitaa olla tyhjät verkot. No nyt kokunaru laitettu, niin lähdetään toiseen päähän. Jätään verkko ylös. Tähän tuli heti aha. Ei ainakaan ihan tyhjät ole. Tämä pikku norsin, että saako näitä pois tästä. Mikä tuolla on joku kuollut raaka? Aha. Olisi aika syödä. Täällä on kuolleet pikkukaloja. Kiiski. Ja mikä se on? Tämä on norssi. Ai se oli tässä norssi. Näitä täällä näkyy vaan tulee. Olikin norssin verkot. Kato siika. Siikahan se siellä. Komia siika. Aha. Kaksin kappale. Norssi. Nyt tulee taas siika. Siikahan se. Hyvä tuli tästä rauvasta, vaikka itse sanoit. Siika, mikä on tänne, tuota ei voi syy. Hyi, mitä sinä on? No nuuta saatana öttiäisiä. Nyt pörsyt kieleen.
Oho, onpa iso noro. Jes, tulihan sieltä vielä siikalainenkin. On kyllä vitistynyt. Jes, siika. Ja siikaa! Oho, täällä on äkäinen siika. Onkohan se vastikään jäänyt verkkoon vasta? Ei ollut pahasti sinne edes sotkeutunut. Montako siikaa meillä jo on? Tommeita kallaa. Nyt se alkoi vissiin uudestaan kuvu. Tulihan sieltä toinen matikkakin. Kylläkään näistä jo keiton tekas. Että tää tulee kohta liikaa tota kahta. Noita pikkusia. No joo, näitä ei ehkä näe. Olis ennemmin jotakin muuta. Eikö joo, siellä oli toinen pieni. Vähänkö vetänyt? Joo. Sammutanko? Sammutan. No niin, nyt on verkot vetty takaisin ja kalat on jemmassa ja tuota keli muuttui niin huonoksi, että me lähdetään huits huikkaan täältä. Merkitty kunnolla avannut ja on meillä on tuotava vielä nyt uusi eriste, jota aina tuota hakata auki, kun tulee kovempia pakkasia. Lähdetäänpä nyt menemään. No niin, sitä päästiin jäältä pois ja verkota kotiin, niin tässä alkaa kalat käsittelee. Ja joulupukilta toivoin tuota kalakäsittelypöytää. Tämä on tämmönen verkkauspöytä, missä pitäisi olla pikku hanaa ja leikkuulauta ja tuommoinen pieni tuota allas tuossa. Niin, ei tarvitse sitten tuolla keittiössä sisällä noiden kalojen kanssa tolkkata. Saa täällä autotallissa. Lyömme tämän pöytän nippuun ja katsotaan mitä tässä tulee. Vaikuttaa kyllä yllättävän pätevältäkin. Kuvittelin pienemmäksi tämän, mutta tämä on hyvän kokoinen. Kyllä tässä mahtuu kaloja käsittelylle. Katsotaan, että me saadaan tämä viemäröinti hoidettu. Oh!
kiristetty tätä tehtaan. Reklamaatio. Täytyy kyllä sanoa, että näin ensituntumalta niin vaikuttaa hyvinkin pätevältä tähän minun käyttötarkoitukseen. Sieltä menee lattiakaivoon veet ja tuosta hanasta vaan tulee vettä ja iso tilava. Sitä mä en tiedä, että tässä mitä kaloja suoraan leikellä, vaan pitääkö tähän laittaa vielä leikkuulauta päälle erikseen, mutta laitetaan nyt alaikua ainakin leikkuulavan päälle sivallella ne kalat. Otetaanpa sitä ensi töikseen ahavelet. Sitten otetaan siijat käsittelyyn. Nämäpä mä tajan vaan tuota tyhjentää, otan kidukset ja suolet veksi ja menee semmosenaan mahdollisesti savupönttöön kaikki. Sitten otetaan lopuksi nämä matikkakeitto-ainekset. Näissä ei kyllä hirveän paljon aineksia ole, niin pikkusia matikkoja, mutta kyllä tästä yhden keiton kahdesta pikkumatikasta saa aikaa. Koitetaan saada tässä sievästi tämä nahka pois. Ja seuraavaksi aletaan katsoa, mitä näille norsseille saadaan aikaa. Nämäkin on kuulemma hyviä, kun vähän jauhossa pyörittelee ja paistelee voissa pannulla pois rapsakoiksi. Niin pitäisi olla kuulemma hyvä. En ole ikinä syönyt enkä tehnyt, mutta aletaan kokkeille. Viedään nuo nyt tuosta ensin kylmään ja pois ja käsitellään sitten nuo norssit.